pähkähulluja Halloween-bileitä vuosimalliin 2018. Tänä vuonna me juhlittiin Halloween-bileitä zombiteemalla, eli niin sanottujen elävien kuolleiden kirjoissa. Meidän Halloween-bileet sisälti myöskin sellaista post-apokalyptista meininkiä, eli niin sanotusti maailmanlopun jälkeisiä koristuksia. Jos haluat tietää, mitä meidän Halloween-bileet piti sisällään, niin jatka vaan katselua. Niin kuin moni jo tietääkin, niin Halloween on meillä todellakin vuoden kohokohta. Me haluan tässä videon alussa heti näyttää muutaman koristeen, joita mietin tämän vuoden Halloween-bileisiin. Me tilasin eBaystä muutamia tosi edullisia koristeita, tommosia muovisia torakoita muun muassa, ja koristelin meidän asuntoa semmoisella pienellä budjetilla sopivasti Halloween-kuntoon. Mun mielestä ylipäätään Halloween on enemmän semmoista itse tekemisen riemujuhlaa kuin niinkään sellaista kulutushysteriaa, että pitäisi aina ostaa vaan uutta ja uutta ja uutta. Ja pikkurahallakin saa jo monesti tehtyä todella näyttäviä ja niin sanotusti pelottavia, semmoisia ällättäviä koristeita. Meidän keittiön teema perustui tänä vuonna ihan puhtaasti UV-valoon ja me yritin hyötykäyttää aikaisemmin ostettuja Halloween-koristeita vähän tämän meidän Halloween-huoneen koristelussa. Tässä me kirjoitan ihan puhtaasti hiusvärillä muovin päälle tuollaista UV-valossa hohtavaa tekstiä, koska me en jaksanut käydä kaupassa. No, eipä se haittaa. Vaikka voisi kuvitella, että hiusväri ei välttämättä ole se kaikista paras matsku, jolla voi niinku tämmöisen muovin päälle muolata, niin uskottaa älä, kyllä se toimii. Ja tässä siinä päästikin jo näkemään, miltä se näyttää ihan puhtaasti UV-valon alla. Panumainen hämähäkin seitti on sellainen asia, joka kuuluu todella monen perinteisen Halloweeniin. Ja se on myös tosi siistiä, että tollanen yksinkertainen ja edullinen koriste hohtaa jopa UV-valossa ilman mitään sen kummempia kommervenkkejä. Siistin näköistä tavaraa. Mä oon itse semmonen ihminen, että mä tykkään panostaa Halloween-juhlien ruoka- ja juomapuoleen ihan jonkin verran, koska ruokahan on elämä. Me kiinnitettiin meidän keittiön välitilaan teipillä tuollaista jotakin ikivanhaa ja rypistynyttä tapettia, jonka päälle me maalasin sitten edelleenkin hiusvärillä ja meikillä ton meidän menuun. Mutta se toimii, vaikka vois kuvitella, että pitäisi olla jotain hienompia ja kalliimpia materiaaleja, jolla rupeaa itse askartelemaan Halloween-koristeita. Ei se sen kummosempia tarvitse. Muun asunnon sisustamisessa me yritettiin panostaa sellaiseen post-apokalyptiseen, vähän semmoiseen kauhuvivahteeseen meininkiin ja haalittiin sinne tuommoista perinteistä Halloween-rekvisiittaa koko kämppä täyteen. Ja joo, meidän olohuoneessa tosissaan oli tuommoinen teltta keskellä olohuonetta, vähän retkipatjaa ja makuupussia, muutama tölkki ja no, oluttahan sitä siellä. Mutta mitä nyt itse on kattonut, kun Pete pelaa jotain Falloutia ja sellaisia muita tuommoisia post-apokalyptisia pelejä, niin niissähän ne kämpät näyttää melko pitkälti tältä. Siellä on vähän pressua ja mummolta lainattua aivan törkeän näköistä mattoa ympäri kämppää, että tää ei todellakaan ole se, miltä minun asunto yleensä näyttää, mutta jos kiinnostaa nähdä meidän asunto sellaisena normaalina, niin infopallukostahan löytyy sitten linkki siihenkin. Minun mummo yllätti minut tänä vuonna aivan ällikällä ja antoi minulle tämmöisen maailman söpöimmän kurpitsan askarteluhommiin Halloweenille. Tässä minun ystävä Heta askartelee kaivarettua Halloween-kurpitsaa ja sillä aikaa kun Heta painiskelee kurpitsan kimpussa, minä päätin kokeilla taitojani pizzan pyörittäjänä. Tässä sinä pääset sitten seuraamaan kuinka vegaaninen pizza syntyy 30 sekunnissa. Oli muuten hyvää. Ehkä parasta vegaanista pizzaa, mitä on ikinä syönyt. Noin, se on kyllä niin siepä. Shine.
Jokohan voi olla sitä, joku Shiva kuningatar tai Kali tai tosi semmonen niinku seksi vaan. Kauko ne tarraa kiimeen. Au. Taas kävi viime ajan silleen, itseasiassa täällä on tossa aamupäivälläkin, kun heräs ja sit oli vähän kallistunut sivulle ja sit varovasti vaan. Eikä se on tarttunut, eikä se on ei johon. Ja vielä siinä haastattelussa, missä se sitten jottaa, että en muista mikä se oli se juttu, että miksi se haluaa sen samaan sanoa, että sama on se, että kun on pari just etäropikkiliittoille, että me haluaa kun pari kolme ja päät sinne. Joo. Persavalo. Eiks vittu, tää on sairaan näköinen. Miss pizza. Forgive me, father. Missä pizza? No. Miten mukaan siis painotan, että miten mukaan Halloween-bileistä saa tehtyä mitään järkevää videoa, koska sisältö on tällaista. Sitähän minäkin. En ole koskaan kattonut Hustleria ihan oikeesti, että ensimmäinen kerta. Joo, niin se yleensä aina on. Että äijät olivat poissa ja naapurukset Taylorin arjessa ihan yksin ja himoissaan. Tämä on niin kornia. Pasturi siunaa pois tämän kaiken pahuuden. Eli numero 1 on ilmeisesti meidän pastori, jolla on numerolappu mukaassa. Haluaisin lukea teille raamatusta pienen pätkän. Haittako teille? Ei. Oho. 45 on raamattu julkistettu, 945. Tää on. Kiitoksia pastorille. Otetaan numero 2. Meillä on statisti. Morjon, Keri. Kyllä tää homma nyt meni alun pitäen näin, että tälle lähetti. Tuu. Se on varsin niukka, mutta varmasti mukava. Rikin täytyy saa. Täytyy myöntää, että ei ole mukava. Pinkki ja musta on parhaat värit. Universumissa. Stressi ajaa tähän tilaan immeisen. Suunnallinen puri. Suunnallinen puri. Ennen kuin päästiin loppuun asti. Mikä on asu? Asu on tämmönen niin luonnon asu. Joo. Täällä meillä on suoraan Jane Austenin novelleista. Kyllä. Ylpäselmä kuuluu. Zombi. Mitä ihmettä teillä on tapahtunut? Kielisuudemmat, kasvusuudemmat. Tää siirrosuudet. Kuinka traagista. Kiitos sinulle, kun jaksoit katsoa meidän Halloween-videon loppuun asti. Toivottavasti se viihdyit videon parissa ja myönnähän tuttuun tapaan seuraavalla videolla. Se on. Heippa tii!